video täällä. No niin, katsotaan minkälainen tää video on. Okei. Voi saatana! Helvetti! Anna vittu, tuolla on kameriksi, mä oon nähnyt jostain kanavalla. Vittu saatana! Ei Ile oo mikään murhaaja, ei. No niin, katsotaas. Ai saatana vittu! Ei saatana! Vittu! Ei saatana vittu! Vittu melkein sydän! Ei saatana! Ei! Oh, vittu! Joo, kyllä mä sanon suoraan, että ei hele.